Esityksen yksi tärkeimpiä vaiheita on sen aloitus. Tulemme tällä videolla käymään läpi erilaisia aloitusmalleja ja tapoja, mutta jo tässä vaiheessa on tärkeää muistaa se tosiasia, että aloitus määrää koko esityksen sujuvuuden. Sen, ovatko kuulijat kiinnostuneita esityksestäsi vai päättävätkö he jo alusta, että he eivät halua kuunnella tai eivät ole kiinnostuneita. Tekniikoita löytyy todellakin monia, tässä käydään läpi muutamia. Mutta tärkeintä on muistaa se, että kun puhutaan esityksestä, siinä on olemassa 3 osaa. Aloitus, itse esitys ja lopetus ja yhteenveto. Jotkut valmentajat haluavat käyttää jotain tämmöistä apuvälineenä. Samoin se voi olla hyvä esityskeino. Silloin on hyvä valmistella materiaali hieman etukäteen. Huomaatte, että täällä on taitettu kulma. Tämäkin on eräs käytännön keino parantaa esitystä ja varmistaa, että homma toimii sitä kuten pitää. Ja esitys pysyy hallinnassa. Tämän kulman tarkoitus on tämä. Voin suoraan ottaa valitsemani esityksen aloitus aiheen esille ja lähteä puhumaan siitä, mistä aion puhua, mitä aion esittää. Tässä tapauksessa käytän tyypillistä valmentajien tapaa, että siellä on nimeni ja sähköpostiosoitteen niin vielä uudelleen aihe eli esityksen aloitus. Älkää kiinnittykö huomiota liikaa siihen, miten on kirjoitettu, koska tämä on vain esimerkki. Normaalisti pyytäisin jotain, jolla on hyvä käsiala, tai sitten itse käyttäisin enemmän aikaa tämän tekemiseen. Tässä on esitykseni agenda. Ensin esittäydymme, eli minä olen Panu Hämäri, ja tarkoitukseni on puhua teille siitä, miten aloitamme esityksen. Ja lopuksi tulemme vetämään yhteen sen, mitä kerron. Voitte joko esittää kysymyksiä esityksen aikana, tai toisena vaihtoehtona voitte sanoa, että tai voitte kerätä ne vaikka paperille ja kysyä silloin, kun pyydän kysymyksiä tai kun teemme yhteenvedon. Tämä on yksi tapa aloittaa esitys. Tietysti agenda on normaalisti pidempi. Ja kun mietimme sitä rakennetta, kun käytte läpi sitä luettavaa materiaalia, mistä puhutaan enemmän, siitä miten esitys rakennetaan, mitä sen pitää pitää sisällä, niin se kertoo teille sitä ydintä. Mutta nyt saitte ensimmäisen esimerkin siitä, miten voit aloittaa esityksen. Näitä aivan kohta muutaman lisää. Hei! Tänään meillä on hyvä aamu ja meillä on mielenkiintoinen aihe esityksessä. Aloitetaan hieman huumorilla. Rakkaat levyjen ystävät, kuten varmasti tekin olette huomanneet, esimerkiksi oopperalaulajat tällaisissa, kuten Pajatson aariassa, jossa pitää nauraa, ja vastaavissa naurulauluissa, nauravat niin tekopyhästi tai teennäisesti. Ja minä olen sanonut sitä nyt jo kystä kyllin ja aion demonstroida teille, miten on naurettava. Jos laulussa pitää nauraa, niin se pitää tulla suoraan sydämestä tähän malliin. No niin, lähdetään. No niin. Riemuiten kuljen, kun kuningas mä oisin, maantiellä herra on. Kirjavat vaiheet kertoa mä voisin, nauran puuta on. Nauran puuta on.
Aika monella näyttää tulevan hymy huulille, kun kuuntelee tämmöistä kappaletta heti tässä aamun aluksi. Eli tämä voisi olla yksi tapa aloittaa esitys. Esityksen aloitustapoja on monia. Ja huumorin käyttö, jonkun muun tekemän materiaalin käyttö, jonkun muunkin videon käyttö, kun nyt Jean-Pierre Kuselan esittäminen, se voi olla myös joku asiapitoinen aloitus, tietoisku, uutispätkä, mikä vaan. Tämä on myös yksi hyvä keino aloittaa hommat. Tämä on toinen tapa aloittaa huumorilla. Käyttää jotain kuvaa, jossa on huumoria. Tietysti jos ajatellaan tätäkin, niin tämä saattaisi ärsyttää jotakin, mutta todennäköisesti ei useampi. Kysehän on päivälehdestä leikattu leike. Ideahan on siinä, että kun saa ensin porukan hyvän päälle, voi lähteä menemään siihen varsinainen asia. Tämä on itse asiassa erään esiintymisvalmentajan, erään kollegani materiaalista. Ja itse tämä vaikutti minun heti hyvin alussa. Hän otti sen lisäksi näkyviin, mistä on kyse. Eli tulemme paljon väittelemään ja argumentoimaan asioita, eli keskustelemaan. Ja totesimme, että näppäryys on hyvä asia, mutta liikanäppäryys kostaa. Saman kielen puhuminen, mistä me jo puhuimme, on myös tärkeää. Ja tärkeää on se, että voittaa puolella aina kuulijan, eikä tee itselleen vastustajan. Nämäkin ovat niitä alueita, missä on tärkeää ymmärtää, että aloitus asettaa sen koko esityksen, ilmapiirin ja tunnetilan. Me pystymme saamaan ihmiset kuuntelemaan seuraamaan esitystämme huomattavasti paremmin, kun ensin asetamme heidän mielitilansa, heidän mielentilansa oikealle tasolle. Joskus esityksen voi pitää myös varsin rennossa ympäristössä ja rennolla tavalla. Esimerkiksi esitys saattaa liittyä johonkin organisaation tai yhteisön tai oman porukan kehittämiseen, jolloin itse asiassa esitys tehdään istualtaan. Ja apuvälineitä voi miettiä jo alusta alkaen, kuten äsken vähän kävimme läpi. Ja siellä oli lukuosassa myös, kun puhuimme tästä itsevarmuudesta, niin jos tuntuu siltä, että ei halua seistä ja esiintyä, voi miettiä, olisiko tällainen tapa aloittaa valmennus hyvä. Eli apuna olisi jonkinlainen videotykki, TV-ruutu tai vastaava apuväline. Ja täälläkin voi esimerkiksi langatonta hiirtä käyttämällä lähteä vetämään esitystä, vaikka istuukin tässä. Tässä esityksessä mä itse asiassa näen esitysruudun tietokoneella, koska kamera, joka kuvaa tätä esitystä, on itse asiassa laptopissa. Aloitustapoja on todella monia. Ja aina pitäisi miettiä sitä, mikä on se itselle ja kohdeyleisölle sopivin tapa. Ei pidä tarttua siihen, mitä on nähnyt jonkun tekemään. Jos tai kun katsoitte 5 esimerkkivideoa heti tämän valmennuksen alussa, huomasitte, että ne kaikki lähtivät aika erilailla liikenteeseen. Osa esitteli itsensä, osa esitteli materiaalinsa. Tärkeintä on se, että ymmärtää, että siinä on kyseessä kokonaisuus.